Ja mitäs meiltä löytyy? M107, SR25, vähän 14 aimia. Nobel kuuli, että nousti ilmaan ja se tappoi itteensä. Rockeri pitäisi silmät kiinni, mä en saa jalkoja ristiin. Kuinka paljon tänne kyyti oikein mahtuis? Mun muistaakseni joku 18, kun tänne menee, vai 24. Kattos kukaan, onks ne yhdet siellä pöissä. Ei oo. Tos pitäis olla toi... Katoin, se voi lakia vähän. Yksi jätkä on tossa istuu yksinänsä, niin sit pitäis olla semmonen valkoinen flappitaulu ja piirtää takutaulu, mitä tehdään. Niin. Ja itse tää Heko taisi olla 1+17 kai. Kaikista paras tehdä tää päättys, kun Fox nyt ottais pienen ohjausvirjaa suoraan tuohon mereen vittu. Ne jos ensimmäinen kerta se krässää Aman mereen. Se yritti no tappaa mekin mukki. pari päivää sit vähän kun tuli No on helikopteri, tiukka paikka, kun tuli mapista pois. Tämä. Siellä lähtee kopu ilmaan vissiin. Joo, sinne hypätään sinne! Korkeut vaan! Kaikki hyppää yläpuolella. Kaikki Jos se hyppää on yläpuolella. tarpeeksi. Minne? Ne on ylä... Valmiina. Nyt. What the fuck, niggas? Siellä on Little Birdi lähes liikkeelle. Mitä vittua me pitää veitsille? Vittu mä pliidaan. Ai! Siellä ammut. Miksi mulle ei kerrottu, että tää veitsi? Vittu mikä mättö saatana. Jumalauta. Muistakaa sitten, että 170 ainakin menee läpi seinistä. Joo. Mä koitan poraa tonne huoneeseen, mistä viimeksi kämppi. Tossa, Roku, hei, sun yläpuolella näkyy tosta pienestä reiästä, siinä ryömi. Joo, mä antakaa laulaa vaan. Joe kuoli. Supportti tukee. Supportti. Ei, aja sen pressin päälle, lennä sen pressin päälle. Vittu! Ai! Lennä sen pressin päälle. Ja tos nurkaks mihin me jäämme. Lennä. Ylemmäs. Mitä nyt? Pysty hyppää. Kyllä tästä pystyy hyppää. Bokki suunta rundiin. Minä. Mä tuun hakemaan. Miten mie kuoli? Mihin mukaan tapoi itteni? Joku ampui sut. Joo. Bokkis. Med evac. Mie tarvii... Meinasin ampua Rokua selkään, mä tuun takaa Roku. Hei, tulkaa joku purkaa tanktrappi täällä Adali ovessa. pois. Konoteetta. Hyvä. Mä oon konoteetas ihan tässä vieressä. Oota kato rokkeri, ottakaa myötkin kyytiin sun mielestä. Joo. Mä oon sisäpihalla. Se on se yksi ovi jalkaa auki. Checkpoint surri. Jacki pois. Vittu surprise vaan. Joo. Eikö se Ei oo mitään, lähdetään livohkaa vaan. Joo, mie vaan käyn matka, minulla oli muutama rakennustarvike makaan. Oliko ne siinä? Ei niitä vissiin. Taisi olla. Tää yksi kulmataa täytyy vielä tarkistaa. Miepä markkerin rokumis, joku boksi, joo. Tos, näetkö? Juu. No. Tää oli onnistunut kommandohyökkäys. Varmaan kun alkoi kuulua varmaan Hekon ääni ja sitten yhtäkkiä alkaa porkkaa hyppiä Hekosta. Tää oli ihan Mä törmäsin varmaan johonkin tossa, kun mä hyppäsin Hekosta, mä
No minulle jalat kävi, kato, poikki ja kuikka ihan sama, että minulla meni jalat poikki tänään ja me rupesin liidiä. Mennäänkö tonne kylään, tullaanko meidät sieltä hakemaan? Joo, kyys. Sitten mut kyytiin täältä North Easti saarelta. Mäkin oon samalla saarella. Tarviiks teille niitä tarvikkeita, onks niiltä mukana? Ei, mie tuu hakee omaan sieltä pois vaan. Kuoliks tuo Joe? Mut ammuttiin Juu. siihen ulkopuolelle samaten kun mä olin laskeutunut. Tuleeko joku hakemaan meidät? Joo, oota vähän. Juu, mä otin ihan ensimmäisenä osuman. Missä Irma on? Mä oon tässä niin, Reksan totta ja Rokun kanssa. Me ollaan tässä pikku kylässä tässä vähän olemassa. Ihan vapaasti. Siis vähintään kun 18 on tuhma, kuunnelkaa sitä vähän. No No, Tippee tällä kun bändit joo, saarella mutta- en mä täältä pääse. Ja pitkä aika. myö Ota ja siellä tullaan. ota tullaan 107 Pohkis sieltä. sinne, ei ku Crazyn. Mä voisin itse käydä hei, niin pitäisköhän ne ruumit tulla, aina, että me ei saada reppuja niiltä. Ei me tarvita. Täh? Et minun reppu, kun mie tuu hakee mun kamaan sieltä. Ei oo varmaan ottanut. Mä oon Missä- tässä parakkeella. Tää Tää lennonjohdon vieressä. Sä otit sen kamo ennen kuin sä otit repueksi. Tässä lennonjohdon vieressä. Eli se katos. No ei siellä mitään, ei se oo kuin M107 Niin se, joo, se kate on aika tos silleen. On minullekin käynyt vaikka mulla on käynyt monta kertaa, niin joka kerta mie sen teen, kun mie on niin tyhmä, että minä vieläkään tajuu sitä sen. Mä oon tässä tankilla. No niin, just me. Mä oon tässä Missä tankilla, se jos tuutte kopteri? ylöspäin. Lennä! Pohkisteed. Eikä meneekö meillä pilotti? Ja No Joo, niin, ei. ota mut kyytiin saatana! Tapoin sen. Oota. Niin mistä tapoit on Joe? No vittu se tuli ampuu pistoolilla ton vitun vokkiksen meidän kyyn. Mitä vittu? Mä oon 100 metriä teistä takana. Teidän Tuleeks takana. vokkis Ota ne lufti oma... vohkiksen kamaat siitä. Joo. No, mä oon siis kopterista 100 metriä. tää oli tämmönen mukava virkistävä. Oh, snap. Ketä meistä kuoli siinä äskeisessä taistelusta? Mie. Kenet sen sai? Renen Teijin. ja Teijin vai? Mä kuolin Teijä niinku Rocker. ihan ensimmäisenä siinä. Sait se vohkiksen kaikki kamaat. Mitä? No niin, kyydis. Sait Mitä? se kaikki vohkiksen kamaat. Joo, kaikki on kyydis. Älä lähe! Mä oon tää saarella kanssa, mä laitan markkerimappiin. Vähän alas, vähän alas. Joo, kunhan mä Joo, pääsin tullut. sinne asti. Noin. Ja menossa. Missä se vohkis oli? Mapissa on markkeri. Hei, oliko sellainen Reksa, onko sä Blaadia sattumaisin mukana? Ei. Mä ammuin Glock 1.18. Onko Irmalla tai sitten Rokulla niin Blaadi? Oh. Ei oo mulle plaani. Mulla on. Heitäkö mulla? Pääsikö sun reppuus? Pitäis päästä. Vetskari auki. Nyt otti ihan paikallaan. Mulla ei oo mitään voitet mukaan. Nyt oli parempi. Eikö mulla tosiaan he lähti 5 tonnia Blaadia. Joo, 5 tonnia Blaadia pois, kun hyppäsin Hekosta. Tässä ei Irmainta oikein. Verryttele. Mitä nappia sä painat? Ei noit komentoja voi heittää tohon direct handstand ja pokia ja mitä niitä on. Reksakin vetää sen. Kirjoita directi handstand. Oho, sori. Ei tarvii enteri painaa. No, Takas kun Paavi näyttää. Joo. Hyvin pysyy toi
Kuteet ylhäällä. Joo, Mä se on, osaan siellä on lentaa semmoinen metalliverkko. Mennään. Go, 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 go! Ai jaa, sano. Kato, täältä tulee Karate Kid. Meneekö joku kuskaksi? Mitä Mä oon kuskinut, katsotaan nyt miten mä osaan lentää. Mua se jäi tohon. Juu. Mennäänkö mennyt siinä Joo. Aika hienosti leijuu. tonne suuntaan? No. Ei vittu, tässä menee paaskalle. Sitten on tää... Eikö se oo tää saari? Ei. Ei, kun Seuraava. Aika hyvin kyllä pystyy kävelemään tälle. Näähän on hävittänyt sen Blackbirdin avaimensa, eiks? Ihan sekottuu sieltä. Me. Juu. Don't 107 valmiiksi. Hitto tää hidastuu hitaasti. Taisi osua aika kohdalle. Spawn siis suoraan omaan ruumiin viereen. Pystyykö mä lopettaa tätä tanssia millään? Vaiha pistooli. Paitsi Tää kuka... kääntyy. Siis me oon tässä minun ruumiin. Rockeri tulee, se ei oo siihen ihan kohta. Mikä lämpössä laskeutuu? Missä mun ruumis? Rockeri. Minä. Tossa on mun ruumis. Laskeudu tänne Tuu tänne kylään laskeudu vaan. kopun nokka kohti alaspäin ja eteenpäin. Sit gruppi. Group niggas, group! Tuu kylään. Se Älä tänne sinne kylään. peissi vaan kylään, eteenpäin heko. Ja vasemmalle eteenpäin. Luulen. Mulla on kultainen anakonda, ei haittaa mitään. Tää oli ihan mukava kommando Juu, hyökkäys. siihen vaan. Oikein plesantti olikin. Oli. Paljon. Täällä oli videomateriaalia. Kaverit On pääs löytyy. YouTube-klippiin. Ota enemmän vasemmalle. En mä tiedä kuka Vielä. Siitä alas. Joo, mä olin laittamassa, mä pätkäsin Mä ammun yhden kunin. Hitaasti alas vaan. ton. Pätkäsin. Mä ammun yhden kunin. Tessu. Ei kun Ei vittu, juokse. pätkäsin ton frapsin, niin sen takia mä Valuu. Mä juos muuten just tonne Mä hyppäsin messiin puskin pois. sisään. Kaikki kyydissä. Minä juoksin Vien. ruumille, niin juoksin. Hei, gruppi, kuka on gruppi? Nyt tulee Little Bird. Little Birdie, shoot it down! Aha, onko siellä joku just? Sit lähdetään tappamaan. Alkoi Meni piipit. paskan! Ei. Oi, joku Olen. ampuu! Rockeri lost killet. Minunkin avutaan. Se on mies. Aamu minua. No ei mun taas paljon blaadia kyllä oo enää. Ketä tappoi sanauroksi? Ei. Se juos meidän välissä niinku ihan vapaasti. Oi Ketä se vittu. rockeri ampuu siut sit? Ammuitko? Hei, Miksi se loput musta tiimi. ammui? Loput tiimi. Et tiedetä ketä on tässä. Niin kun ei tullu kutsuu. Niin, Ketä mäkin ketä huutelin. liideri on?
No se kenellä on ne vihreät Joo, mut ketä vihreät on? ukot siinä vasemmassa No, alapuolella. mut kenellä ne on? No niin. Siis sitä Reneiltä puuttuu. Lohkikselta puuttuu. Tuu hakee Mä en- Northwest Island. Mulla Ja ei, TJltä aivan. puuttuu. ei oo radio mulla. Okei. Pikolin Northeast Island. Pistä tänne vaan. Jo konekaamat on sit haettu, et jos lähdettäis vittuun vaikka täältä jo pikkuhiljaa. Niin. Joo. Pitää tuo Rob. Hei, mennään nyt Hekoon vaan nyt kaikki, hei. Pistä. Mä sanon Ja invitä. En oo meikäs saanut. Toi Eksa meni paskalle, mutta en tiedä onko se jo tullut. Missä se mun demari tonne Hekoon, niin mä otan sieltä. Ei, no katsotaan sitten No kun menki- haetaan rockeriin, niin No mä voin käydä hakee ne ilmu stealthina, sillä ei Käyt tarvitse siihen sinne hakemassa tuo Rob kamaas. Olen. Joo, mä käyn hakeen. no Eksa on Mietin tuo kyllä paskalla vielä. Juu, pistä. Älä lähde pois. Ei mennä kyys. Mitä, missä sä olet? Mihin se Rene? Tuo. Juu, mitä mä löydän sieltä. Sieltä nyt Rexakin vielä. Eksakin tulevi. Eksakin pääsi just paskalle. Onko me nyt kaikki? No mä voisin kyllä hypätä tästä kyytiin, Mä kun pääsin mä oon kun jo... pilot se eteen. Noniin. En mä mitään. Mulla on 7 demarimäkiä, ei tarvii.